erotuomarin toiminnan ydin tai ainakin yksi niistä ydinasioista on just se, että jos sä pystyt olemaan periaatteessa tarpeeton siellä tai ainakin huomaamaton silleen, että se mitä tekee, niin ei nouse millään tavalla niin kuin päärooliin, niin siinä vaan kaikki menee yleensä hyvin. No siitä tulee hyvä matsi. Koris on hirveän nopea laji. Tuomarit on siellä mukana, jolloin se nopeus vaan kasvaa. Pelin aikana niin kuin päätöksiä tulee tehtyä yli 100 ratkaisua kevyesti. Meteli kasvaa tarpeeksi isoksi. Niin ainakin mulla niin kuin itsellä se sulkee semmoisen kuplan. Se ei enää sit sieltä ne yksittäiset jutut tuu läpi ollenkaan. Se on vaan hyvä fiilis. Sitten ollaan vaan ihan kolta semmoisen kuplahallin sisällä siellä kentällä. Katsojen ollessa se kuplahalli tai sen äänimassan ollessa se kuplahalli. Että se on makea fiilis. Sitä toivoisi, että sitä kokisi joka pelissä. Mä pelaan loistaville koripallosuorituksille.